Hei kaikille ja tervetuloa. Mun nimi on Heli. Tämä on 37. tunti. Tänään opimme kotiin liittyvää sanastoa. A home. Koti. Koti. I'm at home. On kotona. On kotona. I'm on my way home. On matkalla kotiin. Oon matkalla kotiin. a house talo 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 a detached house oma kotitalo oma kotitalo oma kotitalo I live in a detached house. Asun oma kotitalossa asun oma kotitalossa A multi-story building kerrostalo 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 The house has five floors Talossa on viisi kerrosta Talossa on viisi kerrosta uh, So we say it like In the house is five floors. Talossa on viisi kerrosta. A row house. Rivitalo. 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 I live in a row house. Asun rivitalossa. Asun rivitalossa. An apartment. Asunto. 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 Or huoneisto. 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 I have an apartment in Helsinki. Mulla on asunto Helsingissä. Mulla on asunto Helsingissä. Home sweet home. Oma koti kullan kallis. Oma koti kullan kallis. Oma koti kullan kallis. A kitchen. Keittiö. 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 A plate. Lautanen. Lautanen. The plates are in the kitchen. Lautaset. Ovat keittiössä. Lautaset ovat keittiössä. A living room. Olohuone. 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 Orin spoken language often Olkkari. Olkari. Olkari. The plant is in the living room. Kasvi on olohuoneessa. Kasvi on olohuoneessa. Or kasvi on olkkarissa. A bedroom. Makuuhuone. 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 Or often is spoken language makkari. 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 I sleep in the bedroom. Nukun makuuhuoneessa. Nukun makuuhuoneessa. Or nukun makkarissa. A bathroom. Kylpyhuone. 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 Or in spoken language often. Kylppäri. Kylppäri. Kylppäri a shower. Suihku. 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 I'll take a shower. Menen suihkuun. Menen suihkuun. Or men suihkuun. Men suihkuun. A bathtub. Amme. Amme amme a Hanna. hana hana The bathtub is in the bathroom. Amme on kylpyhuoneessa. Amme on kylpyhuoneessa. a toilet vessa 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 or WC. PC WC. I'll go to the toilet. Menen vessaan. Menen vessaan. Or men vessaan. Men vessaan. And if you wanna ask uh, where's the toilet? Missä on vessa? Or uh, missä on veesee? A sauna. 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 Uh, a sauna stove or the heater. Kiuas. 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 I'll turn on the stove. Laitan kiukaan päälle. Laitan kiukaan päälle. I'll heat the sauna. Lämmitän saunan. Lämmitän saunan. Lämmitän saunan. A hallway. Eteinen. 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 Leave the shoes in the hallway. Jätä kengät eteiseen. Jätä kengät eteiseen. So this is normal in Finland we don't use the shoes uh, inside uh, the house uh, which is not so common in some countries A coat rack Naulakko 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 Put the coat on the rack Laita takki naulakkoon Laita takki naulakkoon Or sometimes we say laita takkinaulaan. Laita takkinaulaan. On utility room. Kodinhoitohuone. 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 The washing machines are in the utility room. Pesukoneet ovat kodinhoitohuoneessa. Pesukoneet ovat kodinhoitohuoneessa. A storage. Varasto. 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 I'll take the bike to the storage. Vien pyörän varastoon. Vien pyörän varastoon. Vien pyörän varastoon. A garage. Autotalli. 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 I'll drive the car to the garage. Ajan auton autotalliin. Ajan auton autotalliin. Ajan auton autotalliin. Palkoni. Parveke. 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 Let's go to the balcony. Mennään parvekkeelle. Mennään parvekkeelle. Mennään parvekkeelle. The terrace. Terassi. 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 Let's go to the terrace. Mennään terassille. Mennään terassille. Mennään terassille. A door. Ovi. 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 Leave the door open. Jätä ovi auki. Jätä ovi auki. An outdoor. Ulko ovi ulkoovi ulkoovi Did you remember the keys? Muistitko avaimet? Muistitko avaimet? Muistitko avaimet? A window. Ikkuna. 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 Can you close the window? Voitko sulkea ikkunan? Voitko sulkea ikkunan? Voitko sulkea ikkunan? A floor. Lattia. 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 It fell on the floor. Se tippui lattialle. Se tippui lattialle. Or se tippu lattialle. A wall. Seinä. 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 A painting. Taulu. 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 The painting is on the wall. Taulu on seinällä. Taulu on seinällä taulu on seinällä The stairs. Portaat. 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 Be careful on the stairs. Ole varovainen portaissa. Ole varovainen portaissa. Ole varovainen portaissa. The upstairs, yläkerta, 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 and the downstairs, alakerta, alakerta, alakerta. It's upstairs, se on yläkerrassa, se on yläkerrassa, se on yläkerrassa. The furniture. Huonekalut. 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 A mirror. Peili. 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 Look in the mirror. Katso peiliin. Katso peiliin. Katso peiliin. A lamp. Lamppu. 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 Put on the lights. Laita valot päälle. Laita valot päälle. Laita valot päälle. A chair. Tuoli. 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 It's under the chair. Se on tuolin alla. Se on tuolin alla. Se on tuolin alla. A table. Pöytä. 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 It's on the table. Se on pöydällä. Se on pöydällä se on pöydällä a kitchen table ruokapöytä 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 a coffee table sohvapöytä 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 a couch sohva sohva sohva, a pillow, tyyny, tyyny. The pillow is on the couch. Tyyny on sohvalla. Tyyny on sohvalla. Tyyny on sohvalla. A curtain. Verho. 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 You have beautiful curtains. Sulla on kauniit verhot. Sulla on kauniit verhot. Or if there are more than one people living there, teillä on kauniit verhot. Teillä on kauniit verhot. A carpet. Mat The dog sleeps on the carpet. Koira nukkuu matolla. Koira nukkuu matolla. Koira nukkuu matolla. A wardrobe. Vaatekaappi. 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 The clothes are in the wardrobe. Vaatteet ovat vaatekaapissa. Vaatteet ovat vaatekaapissa. Vaatteet ovat vaatekaapissa. A drawer chest. Lipasto. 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 Put the clothes to the drawer chest. Laita vaatteet lipastoon. Laita vaatteet lipastoon. Laita vaatteet lipastoon. A bookcase. Kirjahylly. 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 The books are in the bookcase. Kirjat ovat kirjahyllyssä. Kirjat ovat kirjahyllyssä. Kirjat ovat kirjahyllyssä. A bed. Sänky. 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 I'll go to bed. Meen sänkyyn. Meen sänkyyn. Meen sänkyyn. The blanket is on the bed. Peitto on sängyllä. Peitto on sängyllä. Peitto on sängyllä. Ja TV. Televisio. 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 Oren Spoken-Lämmitsoffen. Telkkari. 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 I'll turn on the TV. Laitan telkkarin päälle. Laitan telkkarin päälle. Laitan telkkarin päälle. A home appliance. Kodinkone. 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 And in plural, kodinkoneet. Kodinkoneet. A fridge. Jääkaappi. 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 The milk is in the fridge. Maito on jääkaapissa. Maito on jääkaapissa. Maito on jääkaapissa. A freezer. Pakastin. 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 Put it in the freezer. Laita se pakkaseen. Laita se pakkaseen. We don't say uh, laita se pakastimeen, uh, which would also be a correct way to say laita se pakastimeen. Uh, we say normally laita se pakkaseen. En oven uuni. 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 The food is in the oven. Ruoka on uunissa. Ruoka on uunissa prokanoonissa ehop liesi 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 and the kettle is kattila and uh, the kettle is on the hob kattila on liedellä kattila on liedellä kattila on liedellä a microwave oven, mikroaaltouuni, mikroaaltouuni, mikroaaltouuni. What we normally say in spoken language, mikro, mikro. Heat it in the microwave. Lämmitä se mikrossa. Lämmitä se mikrossa. Lämmitä se mikrossa. A coffee maker. Kahvinkeitin. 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 Can you make coffee? Keitätkö kahvia? Keitätkö kahvia? Keitätkö kahvia? Or uh, I make coffee would be keitän kahvia. Keitan kahvia. Or keitan kahvit. Keitän kahvit. An electric kettle. Veden Vedenkeitin. Vedenkeitin. keitin. Veden keitin. Ornish spoken language can keitin. Uh, I'll make tea. Keitän teetä. Keitän teetä. Keitän teetä. An electric mixer. Sähkövatkain. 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 Or we can just uh, speak about vatkain. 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 I'll whip the eggs. Vatkaan munat. Vatkaan munat. Matkan munat. A blender. Tehosekoitin. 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 I'll make a smoothie. Teen smoothien. Teen smoothien. Teen smoothien. A dishwasher. Astian pesukone. Astian pesukone. Astian pesukone. the dishes. Pese astiat. Uh, so a dish is astia. And dish is astiat. Pese astiat. Pese astiat. A washing machine. Pyykin pesukone. Pyykin pesukone pyykinpesukone I'll do the laundry now. Pesen nyt pyykit. Pesen nyt pyykit. The laundry is pyykki. Pyykki. And we can also say Pesen nyt pyykkiä. Pesen nyt pyykkiä. And especially if we are washing all the laundry we would say Pesen nyt pyykit. Pesen nyt pyykit. A tumble dryer. Kuivausrumpu. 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 Or we can also speak about kuivuri. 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 Put the laundry to the dryer. Laita pyykit kuivuriin. Laita pyykit kuivuriin. Laita pyykit kuivuriin. Kiitos kun katsoit! On the next lesson, we are going to have some very common idioms and uh, sayings in Finnish. Uh, so I hope I see you soon. Bye!